sanomalla olen puu, ja minä olen tässä nyt puu, ja teen sen kehollisesti, minusta minun puu on nyt tämmöinen. Ja seuraava siellä tulee, onko Gabriel mukaan vaikka, voit mennä tuonne sitten. Ja katsot, mitä liittyy siihen puuhun? Mikä liittyy puuhun siihen, mikä on kiinni puussa tai mikä on sisällä puussa tai mikä, ja menee pienempään päin, mikä on aina sen liittyy siihen edelliseen. Eli nyt Gabriel keksii, mikä liittyy puuhun, minä olen puu. Minä olen omena. Siellä on omena puu selkeästi, ja nyt siellä seuraava, voit keksiä, mitä omenaan liittyvää, mikä siellä omenassa voisi olla. Ja tuot asennon, joka muistuttaa hieman sitä. Minä olen mato. Tämä on omenassa mato. Nyt meneekin vaikeaksi, mitä siellä on madossa sitten voisi olla, tai mitä sieltä? Minä olen madon silmä. Madon silmät tietenkin, madon silmät siellä, loistava ja viimeinen, mitä siellä madon silmissä voisi olla? Madonsilmän mykiö tietenkin, näinhän se menee, aivan loistava. Ja tässä näette siis koko tämän komean kuvan madon mykiöiden silmiin asti. Ja nyt puramme tämän, kiitoksia, annetaan aplodit, alkaa vielä lähteä tekemään toinen versio ja otetaan italian kieli mukaan. Ja nyt, haluaisiko teistä joku tehdä alku, se voi olla mikä vaan, nyt mä otin puun, mutta se voi olla mikä vaan esine tai asia tai mikä on se alku, mistä me lähdemme. Ole hyvä, tule tänne, eli kissa on tämä ja nyt kuka vaan siitä järjestyksessä voi liittyä siihen, mikä kissa on liittynyt. Hän on lankakerää. Haa, nyt mentiin lankakerään. Kissan häntä. Ja hän on pallo. Ja sitten vielä minäkin voisin liittyä tähän. Minä olen minä olen kissan korva. Näin. Ja nyt meillä on tällainen kuva kissan palloista ja korvista. Ja nyt kokeillaan niin, että katsotaan tämä italiaksi sama juttu, jos siellä meidän tulkki Gabriel auttaa, että mikä on kissa italiaksi? Katto. Katto. Sanokas kaikki, täällä on katto. Katto, katto, katto. Katto. Katto, kissa. Gatto. Gatto. Sitten meillä on lankakerä. Capitolo di lana. Gomitolo di lana. Gomitolo di lana. La coda. Kissan häntä. La coda. La coda. Ja täällä oli kissan korva. L'orecchio del gatto. L'orecchio del gatto. L'orecchio del gatto. Ja näin. Kiitoksia. Nyt tätä voisi jatkaa pidempään ja toistaa, mutta tässä on yksi, miten voi vähän niin kuin pulpeteista nousta ja harjoitella mielikuvitusta. Ja annetaan raikoita aplodit heille ja grazie, grazie!